Mä oon Aleksi Bardi ja mä oon täällä tekemässä Kerkko Koskinen kollektiiville musiikkivideota. Me ollaan laivalla, tällaisella matkustaja rahtilaivalla, Finnlinesin laivalla ja täällä on tarkoitus kuvata video nimeltä Tallinnan laiva. Silti kilto mun silmissä ei oo vettä. Se on kaunis. Iso kuva tuolta ulkoa ja sitten ehkä sieltä vielä joku tiivin mäkilasilla tästä vetskuun. Valoja heijastaa. Mulla ei oo yhtäkään syytä jäädä. Vie mut mukanasi minne vaan. Vie mut heiluvaa Tallinnan lauttaan. Missä aikuiset on? Olen Maija Vilkkumaa, Kerkko Koskinen kollektiivin uusin jäsen. Ja täällä ollaan nyt laivassa tekemässä Tallinnan lautta videota. Ensimmäisestä sinkusta Tallinnan lautta. Tää laiva on ihana, täällä on ihanaa. Oltiin äsken tuolla komentosillalla ja sitten myöskin kannella kuvaamassa. Ja nyt syödään. Hyvä on fiili. Ja sä sait aloittaa uudelleen. Maailma ei ole, tiedän että sä... Olen Manna. Mä tiedän, että sä on kyllä. Yksi kollektiivin laulajista ja me kuvataan kai viimeisintä kannen kohtausta. Mä en tiedä tarkemmin. Alkaa olla päivä purkissa. Me ollaan täällä Gateway-talon tai jonkun tämmöisen Vuosaaren korkeimman, melkein korkeimman rakennuksen katolla. Manna tulee tuolla just viimeisiä kuvia. Se käveli äsken tänne, tänne on 13 kerrosta. Se on tosi reikas. Me muut tultiin hissillä. Mut kohta päivä on ohi ja päästään lämpimään. Kattokaa videota.